Hyvää huomenta ja maanantai-aamua 10.7.2023 ja sanonko vielä kelloaja, kun se on tärkeä kuulemaan jonkun mielestä. Niin nyt on tänään on erittäin merkityksetön. Mä lähti heti väärille jengolle. Erittäin merkityksellinen päivä. Tasan 5 vuotta sitten Puutukkuri YouTube-kanava on muodostettu. Paljon on muuttunut asiat siinä matkan varrella. Esimerkiksi mulle on tullut silmälasit pakosta. Lähietäisyyslasit. Mutta tässä vaiheessa nöyrimmät anteeksi pyyntöni, että tuolla köyritään. Koko aamun möyrännyt siellä, niin en voi minäkään ottaa koko päivää, että tämä video voidaan tehdä, enkä lähde luikkimaan muualle. Kuuluu koneen romina tuolla taustalla ehkä. Elikkä. Puutukkuri silloin lähti liikkeelle ja taisi olla, en muista oliko samana päivänä, mutta sillä viikolla kuitenkin ne eka videostit sitten julkaistiin. Ja. Täytyy kyllä antaa erittäin suuret raikuvat uploadit teille kanavan seuraajat ja asiakkaat. Suurin osa asiakkaistammehan on joka tapauksessa Puutukkuri YouTube-kanavan kautta tullut. Voisin väittää, että 95 jopa joku prosentti päälle, niin asiakkaat on tullut tämän YouTuben kautta. Ja se voi olla aika historiallista, että en tiedä kuinka monta niitä on Suomessa, että käytännössä se markkinointi perustuu tähän. Vaikka meillä on toki nettikoneessa ja tori.fi:ssä jollain lailla ne ilmoitukset, mutta ei niistä oikein. Kyllä ne kaupat sitten tulee näin meidän videojen kautta, suuri osa. Mutta huikeeta, että olette pysyneet matkassa ja ne ketkä on tippuneet ja eikä tykänneet, niin ne on sitten saaneetkin tippua ja ihan puoli ja tosi hyvää, että kiusaajat ja ränkyttäjät sitten saa olla muualla. Ei keskitytä niihin, vaan keskitytään hyviin ja mukaviin asioihin tänään. Ja tämän asian vuoksi niin minä olen rakentanut 5-vuotissynttäritarjouksia, jotka on todella, todella törkeen kovia hintoja. Siis alhaisia hintoja verkkokaupassa. Nyt kannattaa syöksyä jo tässä välissä, panna stopille tämä video. Kahtoo myöhemmin sitten ja mennä Puutukkurin verkkokauppaan. Siellä on eriä jäätävän edullisesti esimerkiksi Ekko-moottorisahoja, Siprotection, Metsurin turvavarusteita, muutamia muita juttuja, jotka käydään kohta kattoon. Niissä on ajatuksena ollut se viitonen aina jollain lailla hinnassa, vitosnumeroon loppuminen tai alkaminen tai jotain muuta vastaavaa. Mutta suurin osa hinnoista on semmoisia, että niitä ei ole koskaan aiemmin edes alkuaikoina myyty Puutukkurista siihen hintoihin, eli inflaatio on kampitettu siltä osin. Me halutaan myyä mahdollisimman nettohintaan tuotteita, mitä pystytään. Aina ei ole tarkoitus ollakaan se halavin, ei kaikissa pystytä, vaan yritetään keskittyä, että ostamalla isompi erä ja silloin päästäisiin. Saa ostoetua sieltä tavaran toimittajilta, siirretään se asiakkaille. Ja sitten kun meillä ei ole semmoista hetkeä, niin välttämättä me ei sitten olla aina edullisia eikä kytätäkään. Eikä se ole niin kuin maailman tarkoituskaan, eikä se voi asiakkaatkaan olettaa. Mutta näytetään vielä kuitenkin tommonen. Pojan kanssa pistettiin tuo katto tuonne paikalle ja oli se mikkikin kepillä sohomassa siihen. Kiinnitettiin se sitten tuohon rautapannoilla ja sitten pulteilla täältä sisältä. Sisäkatosta pulttirivi siellä. Ja sitten täältä takkaa ja se menee nyt nuokkeen. Mutta ei voitu laittaa sitä kuitenkaan toisinpäin, kun se olikin miten sattuu leikattu tuolla, niin joudutaan oikoon nämä räystäältä nuo pellit ja voi sahata jo ehkä jopa lyhyemmäksi sitä, mutta ohtalaua siihen ehkä vaatii laittaa. Mutta se oli niin lyhyeksi saatu tuolta puolelle ja miten sattuu laitettu ne pellit, ettei voitu kääntää tuota kattoa. Lähdetään kahtoon noita tarjouksia ja edelleenkään en voi kylliksi kiittää kaikkia asiakkaita, niin kaikissa asioissa ei varmaankaan ole onnistuttu. Asiakaspalvelussa ei aina onnistu, mutta
mutta kyllä suurimmassa osassa on ja koitettu korjata sitten mahdollisia virheitäkin. Lähetän mä kattoon, kuulkaa tarjouksia, niin tässä ensinnä ottakaa, minä vaan nyt ne silmälasit päähän, että mä näen itse, mistä puhuttaa. Siitä, mistä puhuttaa, niin on puhetta vähän se. Tämä uutuus CS4010, siitä täräytettiin tommonen tarjous. Se on ollut 449 meillä, ei 445 halavimmillaan ja silloin oli Suomen halavin ja nyt se vasta onkin. 395 erä. Tästä tulee todella huikea tarjous 362:sta tämä suosikkisaha. 36, jota on ollut meillä nyt viime aikoina 365 tämä, mutta 335 laitettiin, jotta se olisi maailman halavi. Mutta näissä ei puhuta enää Suomen halavimmista, kun puhutaan maailman halavimmista. CS3510 265. Noita on joku 10 kappaletta, noita on muutama kappale ja oliko noita 4-5 kappaletta näitä. Semmoiset erät saattaa nuihin hintoihin ja kannattaa olla käläpäkkänä. Sitä minä ihmettelen, kun kukaan muu sahatoimittaja ei uskalla 5 vuoden takkuuta antaa, että mikä siinä mättää. Edelleenkin me odotellaan niitä ensimmäistä mahdollista isompaa reklamaatio ekkosahasta, nyt kun ollaan vuodesta 2019 myyty niitä, niin ei ole vieläkään tullut meille asti. On niitä voinut tulla joku reklamaatio, mutta ei, jostain syystä ei meille asti. Pitäisi ensisijaisesti ottaa sinne myyjäliikkeeseen aina yhteyttä, jos on joku ongelma. Mutta Siprotectionin Flexin metsurit turvahousut, tämä punamusta suosikkihousu, kahtoen, että ollaan myyty näitä toista 100 kappaletta meillä historiaa aikana, se on ihan hyvä määrä. Ne on kuitenkin kaikki melkein yksittäin myyty, että ei ole mikään joukkueille myyty, eikä kouluille eikä muille olla päästy myymään, eikä kunnille, vaan kyllä ne meillä menee niin kuin yksittäiskappaleina nämä. 95 euroon tämä housu. Ei ole ollut 20-luvulla varmaan tuohon hintaan. Ja täytyy teidän muistaa semmoinen juttu sitten, että nämä on niin kuin rajoittamattomat eräät nämä jotkut tuotteet, esimerkiksi nämä Siprotectionin, niin toimitusaika voi olla sitten, se voi olla 2-3 viikkoa nuilla sitten, kun tuo hyllystä loppuu. Eli näissä ei saa olettaa, että ne on sitten, jos että nyt heti tilaa, syöksy niitä tilaamaan. Siinä on tuo kasa, joku 15 läksät tuossa, ja sitten lopuille tilataan. Belgiasta tulee ja pari-kolme viikkoa. Ja sitten tämä housuhan on niin kuin semmoinen 139 normaalisti. Sitten tässä on saajan 10 euroa housu. Pasepro, samanlainen vähän vastaava perushousu. Tosi kevyt kuitenkin. Luokka 20 hän näissä on niin kuin molemmissa. Eli se luokka 1, kun se on niin päähän se menee. Eli kakkonen on 24 ja kolmonen on 28 metriä sekunnissa viiltosuoja. Mutta perushousuna näitähän niin kuin eniten menee ja käytetään. Niin 85 euroon tämä housumalli. Ja siinäkin löytyy kaikki koot tällä hetkellä. Tästä saattaa olla jopa 4XL niin kuin isoin koko löytyä tästä mustasta Paseprosta. 110 euroa normihinta. Sitten laitoin tuommoisia pieniä yksittäisiä juttuja. En muistanut tätä vielä hinnoitella muuten, mutta pitäähän se Robotalta olla. Robota on yllättänyt kyllä pahanpäiväisesti meidät. Voi. Onkohan näissä pari reklamaatio, joita toisesta paljastui, että se ei ollutkaan reklamaatio, kun se oli vaan käyttövirhe. Se sitten täällä selvisi. Yleensä Robotan tuotteesta tähän mennessä. Niin lärräkkä, 79 euroa, akkurälläkkä, niin 6-5 nyt. Tässä on sama, näitä on hyllyssä joku kappale ja sitten on kyllä yli 2 viikkoa toimitusaika niille lopuille. Nimittäin minä olen tästä eteenpäin nyt viikon pois tästä, täällä on muut hommissa sitten. Lähettävät mitä löytyy ja sitten tilaillaan niitä ensi viikolla lisää. 6-5. Ja muistakaa nyt olemalla Puutukkurin asiakas rekisteröitymällä asiakkaaksemme, niin te saatte vuosi bonusta ostoista. Ja plus, että joskus
rekisteröityneet asiakkaat saa kierrosti, niin tuota, kierrosti saavat halvemmalla sen tuotteen kuin joku toinen. Semmoistakin sattuu meille. Mutta että pääasiassa niin kuitenkin sen bonuksen saa, vuosibonuksen. Sitten on tuota maalaussutipensseleitä, niin tämmöisiä 8 settiä. 10 ollut meillä aiemmin ja myyty 890 kappale. Nyt myydään 650, mutta jos työ otatta 3 kappaletta näitä sutisettejä, niin 5 kappale. Sama tässä toisessa 10-osaisessa, niin tässä on sama kuvio. Näitä on myyty 890 halvimmillaan kappale, nyt 650 tämä sarja, ja jos ottaa 3, niin 5 kappale, eli 15 euroa. Saa niitä ottaa vaikka 6 tai 9 tai mitä haluatte. Jatketaan tätä tykitystä uppopumppunesteille. Tuossa on ominaisuudet, käy vaikka mihin. Yllättävän hyvä laite ollut tämä 3-5, 4-9 on myöty tätä. Meillä on itsellä jossain tämä käytössä akuun kenkiin kiinni, napoihin se ja tuota, siitä lähtee neste virtaamaan. 8 kappaleen erää induktiokuumennita, mutta anteeksi, tämä ei ole se. Tämä on 1500 wattinen, mutta se tonninen, se on verkkokaupan etusivulla, niin tonniselle on tämä 265 hinta. Sillä hinnalla lähtee. Siinä oli nuo meidän tarjoukset. Jatketaan hetken päästä vielä asiaa. Joo, vielä jäi kesken asioita, niin tässä on nyt se oikea induktiokuumennin, tonninen kuumennin pultin lämmitin, ei kun punaiseksi hehkutellaan ja tuota auki. 265 tuo 8 kappale erä. Ja sitten oli tämä verhoilukiinike, tarvike, setti. No, tilanne on se, että 240 osainen, 415 osainen. Meillä on myyty 2-9 tätä, aiemmin tätä 240 osasta, mutta nyt 15 euroa. Ja 17,50 euroa tämä 415 osainen. Kahtokapa, niin tuota, aika monneen käy tuota, auton muovikiinikkeet pohoja muovin kiinnittämiseen. Että ei ole pelkästään niin kuin niihin verhoiluihin, vai monesti näitä klipsejä särkyy, kun irrotatta tuota, sen pohjamuovin tai sitten niitä vaikka lasinpyyhkimet, moottoria pitää päästä räpelöimään, niin ne on monesti tämmöillä nastoilla kiinni. Nämä on jossakin aivan kauhean kalliita, mutta yleensä tämä Arctic Auto-setti niin on vähän edullisempi, mutta niin kuin tuota, yleensä nuo on varaosaliikkeessä niin aivan hirmu kalliita nuo nipsukat. Nipsulin napsulit ja tuohon hintaan kun niitä saa, niin ne voi pitää kertakäyttöisinä sitten, että tota, hölykää sen sitten kun yhden kerran irrottaa. Joo. Näin sitä tosiaan on. 5-vuotis puutukkurisynttäreitä vietettä. Miken kanssa nyt ainakin kahdestaan täällä vietetään tuota, niin ajatettiin sikaarit polttaa tuossa kotona. Onko Mikellä yhtä märkä suu kuin mulla, että se sammuu, kun pannee sikaari suuhun? Ei oo. Sulla on kuivempi. Mulla on semmonen, niin kuin, se sammuu heti. Se on niin märkä suu, että ei pysty polttaa. Mutta mennään näillä ja tuota, voitte jatkaa tilaamista ja asiakkaana olua minun puolesta ja voitte tilata kanavaa, se on ilmanen ja puutukurin jäsenyydenkin voi tilata sieltä YouTubesta, se on maksullinen ja tuota, osallistua sitten siihen arvontaan osallistuu kaikki, jotka tilaa kanavan ilmaiseksi, setoriarvonta ensi keväänä tai sitten kun 20 000 tiloja on täynnä, niin 1000 lahjakortin tänne plus monia muita pienempiä palkintoja siinä. Ja jatketaan tätä tuota riemastuttavaa yhteisessä kanssakäymistä, niin tuota
vaikka ajat on muuten tosi vaikeat. Jos otetaan sen verran vielä anaflyysi tässä, niin viime vuonna tähän heinäkuun aikaan niin puutukkurin liiketoiminta lähti niin kuin aivan raivosalle laukalle. Niin nyt voi sanoa, että niin kuin tähän asti joka kuukausi, ihan rehellisesti sanottuna, jos salatiedettä, niin puutukkurin myynti on ollut joka kuukausi enempi kuin edellisenä vuonna tähän kesäkuun loppuun. Niin minäpä en usko, että nyt heinäkuussa, en usko, se on teistä kiinni kyllä, mutta voiko teihin luottaa yhtä, että ostaisitte niin paljon, että myöskin tässä heinäkuussa olisi liikevaihto enemmän mitä viime vuoden heinäkuussa. Se on ihan teistä kiinni nyt, että kuin tuota luotettavia yhteistyökumppaneita te ootte. Käännettä se asia toisinpäin. Mutta sehän vaikuttaa tietenkin, että kuin hyviä tarjouksia täältä niin kuin tarjohoillaan aina ja näin, että ymmärrän. Meillähän on polttopuissa se takuu, että jos ei palaa, niin saa palauttaa, niin tehdään tässä nyt ihan samalla lailla tämän videon kohdalla. Hei hei!